Moi. Suomen NATO-jäsenyys etenee kuin juna. Jo runsaan viikon päästä Suomi on muodollisestikin päättänyt hakeutua NATO-jäseneksi. Ja täällä eduskunnassa lähes 190 kansanedustajaa on asettumassa tämän tueksi. Eli voi sanoa, että Suomen eduskunta on päättämässä asiasta lähes yksimielisesti. Se on mielestäni hieno asia, koska kun on kyseessä näin, Tärkeä ja keskeinen turvaispoliittinen ratkaisu, niin on hyvä, että olemme näin laajasti yksimielisiä tästä asiasta. Tämä NATO-keskustelu on poistanut monia ihmisillä olleita väärinkäsityksiä NATOsta. Ei. Suomi ei ole lähettämässä sotilaita NATOn operaatioihin maailmalla, ellei Suomi itse niin päätä tehdä. Ei. Suomi ei ole lähettämässä varusmiehiä. NATO-operaatioihin. Ei, Suomeen ei olla tuomassa ydinaseita. Ei, tämä ei vie Suomelta mahdollisuutta jatkossakin toimia maailmalla rauhaa edistäen ja rauhaa välittäen, kuten esimerkiksi NATO-maa Norja tänä päivänä tekee. NATO on sen jäsenten keskinäinen turvallisuus- ja puolustusliitto, joka nostaa kynnystä, muodostaa pidäkkeen jotta näihin jäsenmaihin ei kukaan kohdistaisi sotilaallisia aggressioita, suomeksi sanottuna Venäjä. Mutta Venäjällä valheet jatkuvat. Juuri kun on ajatellut, että ei ne voi mitään paksumpaa valhetta enää keksiä, niin kyllä ne keksi. Nyt ulkoministeri Lavrov on keksinyt, että Hitler, joka tuhosi 6 miljoonaa juutalaista, että Hitler kantoi mukanaan juutalaista verta perimässä. Kun Israel protestoi tätä kohtaan, niin Venäjä syytti Israelia siitä, että ne on kriisissä natsien puolella. Sitten Israel kertoi, että Venäjän presidentti Putin on pyytänyt anteeksi Lavrovin kommenttia, mutta sikäli kun olen seurannut, Venäjä ei ole tätä vahvistanut. Miten on mahdollista, että nämä Venäjän paksut valheet uppoavat venäläisiä? No ensinnäkin on tietysti todettava, että jokainen meistä haluaa uskoa siihen, että oma isänmaa toimii oikein. Toiseksi Venäjän valtiollinen propaganda on hyvin taitavaa. Ja kolmanneksi Venäjän hallinto on tehokkaasti estänyt venäläisten pääsyn oikean tiedon lähteelle. Sitä paitsi ajatelkaa Suomea. Vuosikymmeniä meillä uskottiin siihen Neuvostoliiton ja myöhemmin Venäjän valheeseen, että NATO muodostaa uhan Venäjän turvallisuuden. Vuosi Vuosikymmeniä Suomessa uskottiin. Ja vielä vuosi vuosituhannen vaihteessa valtiojohtopresidentti Halosen johdolla suhtautui pidättyvästi valtiamaiden NATO-jäsenyyteen. Ajatelkaa, jos valtiamaat eivät silloin olisi liittyneet NATO, Olisiko niitä enää edes olemassa itsenäisinä valtioina? Ja 80-luvun alussa Suomessa kymmenet tuhannet marssivat amerikkalaisia eurohjuksia vastaan mutta nämä samat ihmiset eivät vastustaneet Neuvostoliiton SS-20 ohjuksia, jotka olivat syynä näiden amerikkalaisten ohjusten sijoittamiseen Eurooppaan. Toinen asia, joka kyllä liittyy tähän. Hallitus on antanut eduskunnalle esityksen, jossa tietynlaiset hybridivaikuttamistilanteet voisivat olla syynä valmiuslain käyttöönottoon Suomessa. Hyvä niin. Mutta esityksestä puuttuu se kaikkein oleellisin kohta. Se, mitä me Suomessa eniten ajatellaan, kun me ajatellaan Venäjän hybridivaikuttamista. Eli sitä, että Venäjä ajaisi rajoillemme tuhansia, ehkä kymmeniä tuhansia niin sanottuja turvapaikanhakijoita tarkoituksena horjuttaa suomalaista yhteiskuntaa, tarkoituksena aiheuttaa Suomessa sekasortoa. Tämä puuttuu. Vaikka jo marraskuussa kokoomus ja muu oppostio vaati tällaista täydennystä meidän lainsäädäntöön siis sellaista täydennystä, että tällaisessa poikkeuksessa tilanteessa voisimme väliaikaisesti keskeyttää itärajallamme kokonaan turvapaikka-oikeuden, eli turvapaikan haun. Hallitus on luvannut täydentävän tätä koskevan esityksen. Toivotaan niin. Mutta nyt sitten pitää keskustella ensin mukaan komission kanssa. En ymmärrä, miksi. Kaksi pointtia. Ei tietystikään pidä liioitella tällaisten pykälien Laissa olevien pykälien merkitystä tällaisen Venäjän manöverin estäjänä, mutta onhan pykälillä tietty arvo esimerkiksi signaali signaalimielessä. Ja toiseksi, hallitus vakuuttaa, että tällaisessa tilanteessa kyllä Suomi torjuisi tämän vaaran. No, varmasti pyrkisi torjumaan, mutta Suomi on oikeusvaltio ja Suomen viranomaisten toimivaltuudet ja mahdollisuudet pitäisi olla ennalta lainsäädännössä, hyvän sään aikana lainsäädäntöön kirjoitettu. No miksi hallitus ei esitä tällaista? No hallituksen mielestä se olisi vastoin kansainvälistä oikeutta. Ja tätä korosti oikeusministeriön kansliapäällikkö Timonen tiedotustilaisuudessa. Minun mielestäni ei olisi. Ensinnäkin. Nämä ihmiset eivät olisi turvapaikanhakijoita, vaan sotaa käyvän Venäjän ase Suomea vastaan Suomen horjuttamiseksi. Toiseksi pitää tehdä taas perusoikeusvertailu onko näiden niin sanottujen turvapaikanhakijoiden ihmisten, joita väärinkäytetään, onko heidän oikeus suurempi kuin Suomen kansalaisten perusoikeus esimerkiksi turvallisuuteen elämään tällaisessa tilanteessa? No ei varmasti ole. Ja kolmanneksi, miten se on mahdollista, että muut maat voivat estää turvapaikan haun tällaisessa tilanteessa, mutta Suomi mukaan ei voisi. Hallitus on luvannut täydentävä esityksiä ja toivotaan, että se tulee mahdollisimman pian. Ja sen sisällön pitää olla se, että käytännössä Suomi ihan lain perusteella voi estää tällaisessa poikkeuksessa tilanteessa väliaikaisesti turvapaikan haun kokonaan Suomen Venäjän vastaisella rajalla. Ei muuta. Moi!